huomattavia asioita. Niin, ihan tässä työasemien laitteiden, eli tosiaan jos on oheislaitteita, mitä on tosiaan käytössä nykyisellä työasemalla, niin tosiaan niitä pystytään tarkistamaan. Esimerkiksi Microsoftin sivuilla on sieltä pystyy tarkistamaan oheislaitteita ja myöskin sovellusten yhteensopivuutta. Ja tosiaan sitten näiden sovellusvalmistajan sivuilla sitten ottaen pystyy saamaan sitä lisätietoa, että onko se nykyinen sovellus tuettu tässä uudessa Windows 8 käyttöjärjestelmässä. Tosiaan tavoitteena on se, että tietysti varmistetaan se, että nämä nykyiset käytössä olevat laitteet ja sovellukset toimii tässä uudessa ympäristössä. Ja tähän liittyen tietysti kannattaa sitten varata aikaa, että tosiaan sitten varmistetaan tämä asia ja sitten myös tämä testaus ja tarvittaessa pilotointi on sitten syytä huomioida. Ja sitten jos ajatellaan niin kuin organisaatiotasolla, että kun tehdään tätä käyttöjärjestelmämuutosta, eli jos ollaan niin kuin joko tosiaan tuomassa uusia koneita sinne käyttäjille tai sitten asentamassa uudestaan näitä vanhoja koneita, niin tietysti tässä kohtaa kannattaa se tosiaan tiedonkulku varmistaa sitten organisaatiossa. Eli varmistetaan, että kaikki on tietoisia tilanteesta. Ja tämä on myös hyvä paikka sitten niin kuin tavallaan niin kuin näyttää niille, tavallaan antaa hyvää tietoa loppukäyttäjille ja sitten loppukäyttäjät pääsee myös näkemään, että tavallaan tätä kautta saadaan sitä omaa työtä tehostettua ja saadaan siitä työn tekemisestä myöskin niin kuin tavallaan tuodaan se tavallaan tälle nykypäivän tasolle. Ja tosiaan se henkilöstön koulutus on tietysti olennaisesti mukana. Ja tässä seuraavalla sivulla on sitten esimerkki tämmöisestä Windows 8 käyttöönoton läpiviennistä. Eli tässä on tosiaan nämä eri vaiheet. Eli ei kannata pelästyä, että jos ajatellaan, että jos siellä on esimerkiksi joku pienempi työasemaympäristö, niin tosiaan tässä nyt on tärkeää tietysti vaan huomata se, että niin kuin tässä on tiettyjä asioita, mitä kannattaa ottaa huomioon. Ja tosiaan näitä eri osa-alueita sitten voidaan yhdistää ja tavallaan niin kuin vaan huomioidaan se, että on tavallaan tietyt asiat, mitkä on hyvä ottaa huomioon. Ja tosiaan tässä ensimmäisenä on niin kuin tämmöinen kartoitus- ja vaatimusmäärittelyosuus, eli tosiaan kuten mainittiinkin tuossa äsken, niin tavallaan tilanne on se, että kannattaa tosiaan kartoittaa ja kerätä tiedot siitä nykyympäristöstä, eli käytössä olevat työasemat, laitteet, sovellukset, versiot, tarkistetaan niiden Windows 8 yhteensopivuus. Ja tosiaan sitten niin, että tosiaan kannattaa tarkistaa myös, että onko sovellusten asennusmediat ja asennusohjeet saatu. Ja sitten sovellusten tarpeellisuus, eli tässä kohtaa myöskin erinomainen tilanne tarkistaa se, että jos on esimerkiksi hyvin paljon niin kuin erilaisia sovelluksia käytössä, niin kannattaa tarkistaa, että onko ne ihan oikeasti tarpeellisia. Eli kohtaa voidaan niin kuin tavallaan myös yhdistää tätä sovelluskantaa ja kirjoa. Eli tämä myös sitten yksinkertaistaa sitä ympäristöä ja helpottaa tukea sitten jatkon kannalta. Ja tietysti liiketoiminnan vaatimukset on syytä ottaa huomioon, eli jos ajatellaan ihan vaikka sitä työaseman valintaa, että minkä tyyppisiä työasemaa ja päätelaitteita halutaan ottaa mukaan, niin tosiaan se, että tietysti minkä tyyppisesti tätä työntekoa tehdään, että varmasti tämä mobiilipuoli on tässä nykypäivänä vahvasti esillä. Sitten on varmasti niin kuin erilaiset liiketoiminta- ja tuotantopuolen asiat, eli varmasti sillä puolella voi olla jotain omia sovelluksia, mitä käytetään, ja omia tarpeita tämän pohjalta. Eli tämä nyt varmasti määrittelee myös sitten tähän ehkä työasemapuoleen, mutta varsinkin sinne sovelluspuolen osuuteen. Ja sitten myös huomattavaa se, että ei pelkästään niin kuin ihan työasemalle asennettavat klienttisovellukset, vaan myöskin sitten ihan nämä web-sovellukset, niin tavallaan silläkin puolella kannattaa tarkistaa tämä yhteensopivuus. Eli tosiaan täällä on tämä uusi Internet Explorer 11, niin tavallaan varmistaa vaan se, että tällä puolella myöskin yhteensopivuus on ok. Eli tavallaan nämä esimerkiksi omat web-sovellukset tai esimerkiksi kumppanien kautta käytössä olevat web-sovellukset toimii myös jatkossa näiltä uusilta työasemilta. Sitten suunnitteluosuus. Ja tosiaan tässä on nyt laitettu niin, että voi olla tosiaan, että jos tosiaan on käytössä tämmöinen keskitetty järjestelmähallinta, niin sitten voidaan tehdä tämä oma Windows 8 työasemamalli. Eli tarkoittaa, että me tehdään tämmöinen vakio tästä työasemamallista, mitä voidaan sitten asentaa niin kuin keskitetysti näille työasemille. Ja tähän liittyen niin sitten tietysti tämä uusi Office osuus kannattaa tarkistaa, eli se tietysti
kannattaa tarkistaa ja ottaa mukaan. Ja tosiaan tässä Elisa-kampanjassa on tietysti tämä Office 365 on myös mukana, eli tämä on tässä hyvä huomioida. Ne tuottavat laitemallit, eli käytännössä se, että mitä jatkossa laitemalleja sitten halutaan käyttää omassa ympäristössä, eli määritellään ne. Ja tosiaan sitten, että jos on jotain teknisiä asetuksia, mitä halutaan keskitetysti tarkistaa, niin tässä kohtaa voidaan myöskin tehdä se. Ja tosiaan sitten tarkistetaan ne työasemamalliin mukaan asennettavat sovellukset, eli jos puhutaan tämmöistä keskitetystä ratkaisusta, niin siinä keskitetyn asennuksen yhteydessä voidaan sitten asentaa jo tietty osa näistä perussovelluksista samaan aikaan. Ja osa sitten sovelluksista voidaan sitten asentaa tarvittaessa esimerkiksi manuaalisesti myöhemmin. Sitten etäkäyttöratkaisua, niin tosiaan voidaan myöskin katsoa tässä mielessä, eli siinä voi olla sitten erilaisia ratkaisuja tähän liittyen, eli tosiaan voi olla sitten, jos on esimerkiksi isompi ympäristö, niin voidaan sitten ajatella Microsoftin Direct Accessia, ja tosiaan sitten voi olla liittyen. Eli tavallaan se, että miten tämä työasemien käyttöönotto tapahtuu, eli miten sitten kun tulee uusi työasema, niin miten nämä vanhat tiedot siirretään käytössä olevalta työasemalta esimerkiksi suurelle työasemalle, miten tämä migraatio tavallaan tässä kohtaa niin kuin mietitään se, että miten se siirtymä tullaan tekemään. Ja tosiaan se, että miten nämä työasemalta siirrettävät tiedot tullaan sitten siirtämään sinne uudelle työasemalle. Tässä kohtaa myös mietitään, sovitaan se, että mitkä ovat nämä siirrettävät tiedot. Ja tosiaan sitten myöskin loppukäyttäjäohjeistus on hyvä tässä kohtaa sitten tarkistaa. Eli myöskin se, että niin käyttöönotossa sitten loppukäyttäjillä on riittävät tiedot siitä etenemistä ja myöskin se, että mitä sitten halutaan, että nämä loppukäyttäjät tekevät tässä. Ja sitten varsinainen toteutus- ja testausosuus ja pilotointiosuus, eli tavallaan jos puhutaan tästä niin kuin tämmöistä keskitetystä työasemallista, niin tässä kohtaa rakennetaan se ja tehdään sitten tarvittaessa sovelluspakentointeja, eli voidaan sitten tähän niin kuin tavallaan keskitettyyn ympäristöön sitten lisätä näitä sovelluspaketointeja, jotka sitten niin kuin helpottaa sitä sovellusjakeluita sitten jatkossa. Ja tosiaan tehdään sitten tekninen testaus, eli tuottavat laitemallit tarkistetaan, että ne toimii niin kuin ok tämän niin kuin tavallaan työasemamallin kannalta, ja sitten myöskin pääkäyttäjätestaus, eli se tarkoittaa sitä, että organisaatiossa on sitten esimerkiksi sovellusten pääkäyttäjät, jotka tarkistaa, että niin kuin näillä tietyillä sovelluksilla sitten tämä työasemamalli toimii. Ja sitten myöskin voidaan sitten tarvittaessa ottaa erillinen pilotti, missä sitten niin kuin tavallaan vastaavasti, eli laajennetaan tätä pääkäyttäjätestausta niin, että siellä on sitten tämmöinen erillinen pilottiryhmä, eli tyypillisesti eri henkilöitä eri puolilta organisaatioita, jotka niin kuin tavallaan kuvasti tyypillistä työaseman käyttöä. Eli nähdään se, että niin kuin tämä uusi työaseman malli toimii tässä omassa ympäristössä halutusti. Ja tavallaan sitten, että jos siellä tulee jotain sitten pilotissa eteen niin kuin tilanteita, niin sitten tässä on tosiaan sitten niin kuin testauksia pilotin aikana sitten käyttäjätuki, joka sitten reagoi näihin tilanteisiin. Ja sitten käyttöönotto, eli kun tavallaan on päästy sitten varsinaiseen käyttöönottovaiheeseen, eli voidaan sitten nämä työasemat sitten ottaa laajalti käyttöön tässä omassa organisaatiossa, niin tosiaan tässä käyttöönotto tapahtuu sitten sovitun siirtymätavan ja mallin mukaisesti. Eli tosiaan siinä on sitten nämä käyttäjädatat on varmuuskopioitu ennen käyttöönottoa. Ja tosiaan sitten nämä käyttöönotto tapahtuu suunnitelman mukaisesti. Eli voidaan sitten ajatella, että esimerkiksi kaikille tulee uusi työasema, niin sitten nämä uudet työasemat tulee tuolla sovitulla aikataululla sitten käyttäjän työpisteellä. Ja sitten nämä otetaan tämän käyttöönottosuunnitelman mukaisesti käyttöön. Jos on tavallaan esimerkiksi isompi organisaatio, niin sitten voidaan ajatella, että siellä on vaikka tämmöistä etenemistä tai sitten osastokohtaista etenemistä tai sitten joku tämmöinen isompi kerralla tapahtuva muutos, mitä tehdään. Ja tosiaan tärkeää, että tässä sitten käyttöönoton yhteydessä niin tehdään nämä käyttäjän tiedostojen siirto tälle uudelle työasemalle. Eli tässä kohtaa tosiaan voidaan sitten ajatella, että siinä on näitä tavallaan automatisoituja työkaluja käytössä, eli erilaisia migraatiotyökaluja. Eli siinä tosiaan kohtaa voidaan sitten hyödyntää näitä erilaisia ohjelmistoja, jotka sitten kopioi esimerkiksi USB-kovalevylle nämä tiedostot niin kuin siirron ajaksi ja sitten saadaan sitä kautta siirrettyä, tai sitten ratkaisussa voidaan sitten käyttää myös tämmöistä
tavallaan sitten migraatiotyökalua, mikä sitten voidaan verkkolevyn kautta näitä siirtoja tehdä. Ja tosiaan sitten sovellusasennukset, eli tarkistetaan se, että mitä sovelluksia sitten asennetaan käyttäjälle tämän käyttöönoton yhteydessä. Ja sitten tämä tarvittava tuki, että tosiaan käyttäjä saa sen tarvittavan tuen myös tässä käyttöönotossa. Ja tosiaan sitten hyvä tarkistaa sen käyttäjän kanssa, kun tämä uusi työasema on otettu käyttöön, niin varmistaa, että se tosiaan toimii halutusti ja sieltä löytyy nämä tarvittavat komponentit ja osat ja sovellukset tällä työasemalta. Ja tosiaan tärkeintä on sitten tietysti tämä loppukäyttäjän koulutus, eli tosiaan, koska nyt tässä on kuitenkin uusi käyttöjärjestelmä kyseessä, niin vaikkakin se on niin kuin hyvin intuitiivinen, niin tietysti hyvä huomioida se, että tosiaan tämä koulutus otetaan huomioon, ja varsinkin kun uusi Office esimerkiksi on tulossa, niin tämän osalta myöskin hyvä huomioida, että tosiaan loppukäyttäjän koulutus on huomioitu. Ja tosiaan tähän loppuun on sitten laitettu vielä yhteenveto, eli mitä siinä huomioitavia asioita niin kuin käyttäjän tiedotuksen kannalta, eli tosiaan tämä varmistetaan se tiedonkulku koko käyttöönoton ajan. Ja tosiaan käyttäjillä on tieto, että mitä se käyttöönotto tarkoittaa. Ja näkee sen, että tavallaan siitä on sitten hyöty sitten sille omalle työskentelylle, että saadaan uusi moderni käyttöjärjestelmä, jota voidaan sitten helposti käyttää jatkossa. Tämä tieto etenemisestä on ollut ja tosiaan se, että sitten jos tässä tiedossa on jotain, mitä loppukäyttäjä itse joutuu tekemään, tai on sovittu, että loppukäyttäjä itse tekee, niin tämä on sitten sovittuna ja tiedossa. Ja muutenkin niin hyvä, mitä loppukäyttäjältä odotetaan käyttöönotossa ja mistä saa apuja. Mutta tässä nyt lopussa vielä sitten yhteenvetona, eli tosiaan tästä tuen loppumisesta, eli tosiaan se 8.4. on nyt se päivämäärä, koska tämä Microsoftin tuki loppuu ja tosiaan tietoturvapäivitykset päättyy. Tosiaan tarkoittaa sitä, että koneiden tietoturva heikkenee ja sopivuusongelmia on sekä ohjeislaitteissa että myöskin sovelluksissa. Ja tosiaan järjestelmän virheen ja liiketoiminnan keskeytymisen riski voi kasvaa tämän takia. Ja tosiaan tässä kohtaa tulee eteen, että jos on tosiaan se vanha XP-työasemaympäristö vielä käytössä, niin tosiaan tässä kohtaa kannattaa päivittää käyttöjärjestelmä, varmistaa nämä uudet työasemalaitteet, eli mitä otetaan käyttöön, ja tosiaan tarkistaa se oma laitekanta, mitä siellä on nyt käytössä ja mitkä ovat ohjeet ja onko siellä yhteensopivuusongelmia sitten Windows 8 kanssa. Ja tosiaan tärkeää on se, että tämä on nämä sovellusten yhteensopivuus, eli tosiaan sähköposti, toimistosovellukset, liikennesovellukset, eli tässä kohtaa saa sitten apuja sovellustoimittajalta, Microsoftin sivuilta, laitteelta ynnä muuta, mutta tosiaan niin, että jos on nämä uusimmat laitteet, niin niissä on myöskin tämä Windows 8-tuki mukana. Ja samaten tämä koskee uusimpia sovelluksia. Tosiaan sitten hallintoonotto ja siirtyminen, eli tosiaan tämän suunnitelman mukaisesti sitten käyttöön ja huolehditaan käyttäjien tiedotusorganisaatiossa. Ja tosiaan tämä henkilöstöminen varmistetaan tässä kokonaisuudessa. Ja syytä nyt huomioida, että tässä on loistava tilaisuuskin myöskin lähteä hyödyntämään moderneja työn tuottavuusratkaisuja. Eli ajatellaan sitä vanhaa XP-työasemaa, niin se on kuitenkin tavallaan niin kuin aikaisemman aikakauden tuote, että tässä on uudesta käyttöjärjestelmästä kysymys, ja tämä tukee niin kuin moderneja työratkaisuja ja sitten useita eri päätelaitteita, niin tässä on hyvä kohta sitten lähteä päivittämään tämä ympäristö. Mutta näin, eli tässä kohtaa oli oikeastaan se nyt reilu puoli tuntia meni, ja muutama verkkopätkä se tuossa oli. Mutta olisiko tässä kohtaa kysymyksiä, eli tosiaan siellä on se,